Moikkes moi ja make sure dark tässä 7 vaatettais päällä. Haittaako se? Ei mua ainakaan haittaa. Ei. Ei missään nimessä tietenkään. No kuitenkin. Tähän on sitten mun eka video 2018. Tervetuloa mun eka video 2018. Tehdään tästäkin vuodesta paras vuosi. Ja kyllä. Kyllä. Jees. Tehdään tästäkin vuodesta paras vuosi, tietenkin. Ja kuitenkin, mä en spoilaa mitään mun videossa on tulossa, kyllä. On tuossa tämmöstä matskua. On tuossa sitten reaktiovideota. Sitten on tuossa pelivideota. Sitten mä aion myöskin tehdä uutta sarjaa, eikä random pelit. Eli semmonen pieni sarja, että te valkkaatte pelit tästä Play-kaupasta, mitkä saa ilmaiseksi. Kytetään Androidille pelejä, niin meikä tekee siitä hyvän videon. Niin mä valkkaan siitä aina. Joo. Mä miettinyt, että pitäis mun pitää joku, että jotkut oudut pelit, random pelit, miten sanotaan. Mutta kuitenkin, kyllä. Ainakin se onkin tulossa, mä oon se vähän spoilsia. Sitten on tuossa myöskin lisää Danin testaa, kyllä. Ja sitten on tuossa jotakin paljon muutakin. Tai tämmösiä asioita on ainakin paljon tulossa. Paljon pelivideota? Kyllä. Kyllä. Joo. Mutta tehdään tästäkin vuodesta paras vuosi. Ai niin, on myöskin se joulukantri. Sitten vasta sitten jouluna ensi sitten moneen kuukauden päästä. Mutta kuitenkin joulun tuli sitten se inhokkikalenteri. Mä teen se silleen. Eikä mullahan koko vuosi, tämä vuosi ostaa niitä inhokkikalentereita. 24 karkkia ja tehdään sitten siitäkin hyvä video. Kyllä. Jee, kyllä. Kuten lupasinkin. Mutta näemme sitten ensi videossa. Se on sitten siihen asti. Moi! Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.